Jahas. Äskettäin käytiin historian ensimmäiset aluevaalit. Vihreiden kannatus vaaleissa oli vain 7,4% ja paikkoja tuli yhteensä 90. Mulla on nyt puhelimen päässä kansanedustaja sekä vihreiden eduskuntaryhmän puheenjohtaja Atte Harjanne. Atte Harjanne, kuinka suuri pettymys tämä tulos teille oli? No, olihan se ihan sillä tavalla selkeä pettymys, että kyllä se olisi ollut aito tavoite saavuttaa vähintään se kuntavaalien tai ylittää se kuntavaalien niin kuin Helsingistä putsattu tulos tavallaan. Ja kyllä, että siitä jäätiin, että sikäli kyllä, mä tiedän, oliko se niin kuin ihan massiivinen yllätys, että kun on seurannut vaikka meidän kannatuskehitystä, ja sitten kun tiesi, että näissä vaaleissa on ehkä semmoisia meille korostetun haastavia piirteitä, kuten se, että pienillä paikkakunnilla vaikka keskitettiin ääniä, ja ehkä siellä jos niin kuin me ei olla perinteisesti oltu se suosituin puolue monella paikalla, niin sitten sieltä ei tavallaan tule meille sellaista vähän niin kuin nostetta. Ja jos kannatusinto jäisi taas isommilla kaupunkialueilla matalemmaksi, niin se tietysti rokottaa. Ei pettymys sinänsä, mutta ei nyt mikään järkytys. Että enemmän siinä musta taustalla, että pitää meidän miettiä sit sitä, että se niin kuin tavallaan pohjakannatus ja uskottavuus sote-puolueena ja ehkä yleispuolueena laajemminkin, niin olisi vahvempi. Aivan. Koko maassahan äänestysprosentti jäi tosi alhaiseksi, nimittäin vain 47,5% kansasta kävi jättämässä äänensä uurnalla. Miten hyvin Suomessa sun mielestä demokratia toteutuu? No kyllä se, musta niin kuin, se on tosi valitettavan alhainen, ja tietyllä tapaa myös hälyttävän alhainen, mutta se sitten niin kuin ihan riittävä vahva mandaatinhan tänne aluevaltuustolle toimia, että kyllä musta Suomi ihan vahva demokratia edelleen on, mutta kyllä se musta niin kuin vaatii pohdiskelua sen suhteen, että miten se saisi nostettua, onko niin kuin se, että jos kuntavaalit ja aluevaalit saadaan jatkossa yhteen, niin saisiko sillä niin kuin tavallaan selkeytettyä vaalien profiili. Ja sitten kyllä mä sanoin, että kyllä sekin, että tämä malli, jossa ei ole sitä maakuntaveroa nyt, niin tämä ei välttämättä niin kuin, tai se vahvistaisi myös sitä itsehallintoa ja demokratiaa siinä suhteessa myös. Ja jos ajattelee niin kuin mediaa ja puolueita kollektiivina, niin mä en tiedä, saatiinko näistä vaaleista niin kuin puuttua riittävän konkreettisesti. Et mä just mietin, että Ylen olisi oikeastaan ehkä pitänyt järjestää 21 vaalitenttiä, jolloin sitten sieltä tavallaan alueella olisi tullut näitä konkreettisia kysymyksiä. Puolueiden olisi ollut pakko ottaa niihin kantaa, että nyt pystyy aika semmoiselle ylähöytölle operoimaan noita vaalitentit läpi. Niin, kyllä. Kyllähän sitä kuuluu tosi paljon, että kaikki ei edes tiennyt, että mistä äänestetään. Ja tämän lisäksi mä kuulin myös yhden toisen puolueen edustajalta ihan samanlaista signaalia, että Ylen olisi pitänyt tehdä ehkä enemmän jotain näiden vaalien eteen. Eli paikallisuutta just, että vähän varsinkin nyt korona-aika haaste se, että aika hiljaisesti tuntuu olevan mitään niin kuin paikallisia ja alueellisia, vaikka isoja vaalipaneeleja tai tämmöisiä, niin sitten ne keskeiset kysymykset ei ehkä sitten noussut niin hyvin esiin, niin ne konkreettiset, toki ne alueella tunnetaan hyvin, mutta niin kuin suhteessa vaikkapa sitten puolueiden kantoihin ja näin. Siinä on varmaan ollut jumppa, mutta korona-osaltaan toki vaikutti myös se, mikä oli ylipäänsä mahdollista. Kyllä. Jatkossahan nyt hyvinvointialueet vastaa sote-palvelujen tuottamiselta, tietysti pois lukien Helsinki. Näettekö tämä nyt hyvänä uudistuksena? No musta oli niinku askel eteenpäin, että perusteltava uudistus. Vihreiden tavoitehan, mitä itse oma malli aikanaan rakenneltiin, niin siinä oli vähemmän alueita. Ja mä itse uskon, että kyllä niinku tullaan näkemään viimeistään ensi vuosikymmenellä näiden alueiden yhdistämistä. Ehkä päästä pohjalta mielekkäämmiksi. Lisäksi on niinku tavallaan tässä ei tullut valmista, että pitää seurata aika tarkkaan, että miten tämä malli toimii, minkälaisen politiikkaan se ottaa, saadaanko niitä tavoitteita suoritettua.
niin kuin toteutettua, mitä tähän uudistukseen liittyy, niin sitä pitää tietysti seurata. Ja, tota, ja näin, mutta sinänsä kyllä musta oli selvää, että sieltä kuntatasolta nostaminen näille kuuluisille leveämmille hartioille oli perusteltua, ja tämä antaa niin kuin hyvät puitteet viedä meidän niin kuin päivittäin sote-järjestelmää ja tavallaan kehittää sitä tästä edespäin. Kyllä. No jos keskustellaan Natosta, niin tällä hetkellä Suomessa NATO-keskustelu käy todella kuumana, ja vihreissä muun muassa Alviina Alametsä teidän lisäksenne on NATO-jäsenyyden puolella. Mikä on vihreiden yleinen NATO-kanta? No, vihreiden yleinen NATO-kanta on linjattu siellä 2018 meidän poliittisessa tavoiteohjelmassa, ja siinä nyt en sanatarkasti muista, mutta taitaa mennä jotakuinkin näin, että ei nähdä NATO-jäsenyyttä ajankohtaisena, mutta tilannetta on jatkuvasti seurattava. Ja se on, no muistelisin, kun sitä päätettiin aikana, että siitä, jo silloin vähän puhuttiin tämmöisenä keltaisena valona, että meillä on niin kuin ehdottoman kielteistä kantaa, mutta ei myöskään aktiivisen myönteistä kantaa, mutta että käydään siitä sitten niin kuin seurataan ikäinen keskustelua, että miten se kanta ajassa sitä elää. Ja meillähän on sitten puolueen parissa on porukkaa, niin kuin vaikka meikäläin tai Saavina, jotka selvästi sitten NATO-myönteisiä on, ja sitten on kriittisempiä, niin ja varmaan tämä keskustelu tästä jatkuu. Se ei ole kuitenkaan semmoinen helppo kyllä ei-kysymys sikäli, että myös esimerkiksi mikä on NATOn ja Euroopan unionin suhde, mikä on tavallaan, mikä on vaikka, mitä Venäjä toimii, mitä kaikkea muuta turvallisuusympäristössä muuttuu, niin semmoista niin hyväkin pohtia sitä astetta analyyttisemmin. No Venäjä tulee nyt pullistelee ja on muun muassa toimittanut NATOlle listan vaatimuksia, joiden mukaan NATO ei saisi laajentua itään päin. Onko Venäjän uhkaukset vaikuttanut teidän NATO-kantaan? No kyllähän tietysti omaani sinänsä, että kyllä mä oon NATOn puolesta puhunut jo ennen tätä, näitä uusimpia tapahtumia, mutta kyllä musta niin kuin vahvistanut argumentti niin sen puolesta, että Suomi osana NATOa, Suomen ja Ruotsin NATO, että nyt vahvistaisi niin kuin eurooppalaista puolustus. Yhteistyötä ja turvallisuusjärjestelyjä, mutta että joka tapauksessa minusta olennaista on ylipäänsä se, että vaikka Venäjä niin kannoissa ja näkemyksiä sinänsä mitään uutta, niin pitäisi kuitenkin minusta tunnistaa, että kyllä heidän niin toimintatapa, siinä on niin kuin, tavallaan muutosta ja aggressiivisempaa otetta, ja silloin sitten mun mielestä Suomen ulko- ja turvallisuuspoliittisia ratkaisuja pitää niin punnita suhteessa siihen, että mitä tämmöinen tilanne, pitääkö meidän tehdä jotain uusia ratkaisuja, että se on niin tärkeä tunnistaa se muutos ja mahdolliset sen seuraukset. Sehän näkyy, tuossa NATO-kannatus on jonkun verran ollut nousussa yleisesti, mutta viimeisin kallottu oli myös vihreässä, taisi olla niin, että nyt muistelisin, että se oli Hesarin kallupi, niin olisiko se ollut, että pikkusen enemmän meillä oli NATOn kannattaja kuin vastustajista, aika lailla kolmassa asteen, kun en osaa sanoa, mutta että meilläkin kyllä se on niin puolue sitten näkynyt ja varmasti Venäjän toiminta siihen vaikuttaa. Kyllä. No, NATOsta on keskusteltu Suomessa jo kymmeniäkin vuosia, ja yleisesti Suomen kansa on tainnut vastustaa jäsenyyttä. Pitäisikö teidän mielestä NATO-jäsenyydestä järjestää kansanäänestys? No, mä en sulkisi sitä pois, mutta mä en myöskään pidä sitä niinku edellytyksenä, että se täytyy sitten tehdä. Että mä en halua sulkita kantaa siihen, että se olisi edellytys liittymiselle. Että edellytys liittymiselle on se, että meillä on selvästi niinku kansan tuki sille, mutta sitä voi mitata myös muilla tavoin vaaleissa. Toisaalta meillä on niin kuin tavallaan meidän valtiosäännöllisesti meidän niin kuin johdolla hallituksella tasolla presidentin eduskunnan on jo niin kuin mandaatti johtaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, tehdä siihen liittyviä ratkaisuja. Se kansanäänestykseen liittyy minusta niin kuin paljon sellaisia kysymyksiä, jotka niin kuin, tässäkin se ei ole niin kuin kyllä ja ei asia, vaan voi miettiä sitä, että mikä olisi kysymyksen muotoilu. Että olisiko kyllä, niin kuin olisiko se valinta niin kuin sen puolesta, että aletaan valmistella NATO-jäsenyyttä, tai sitten vaihtoehto, että ei, mutta pidetään tämä läheinen kumppanuus. Tai olisiko se sen tyyppinen, että olisi tehty diplomaattista pohjatyötä, ja sitten olisi tavallaan niin kuin tarjous pöydällä, ja sitten lähettäisi niin kuin kansa kuittaisi tavallaan sen.
vai sitten haluaisiko joku yrittää tehdä siitä niin kuin äänestyksestä sen tyyppisen, että siinä sanottaisiin pysyvän luonteisesti ei Natolle. Ja nämä yksityiskohdat, käytännön asiat ja järjestelyt aika paljon myös vaikuttaa siihen, että minkälaiseksi kansanäänestys siinä tulisi. Tai varmaan, että mikä se niin kuin lopputulos oli, se ohjaava vaikutus, ja myös varmaan se, että miten siihen niin kuin eri tahot suhtautuisi. Mutta tosiaan me ei välttämättä näistä sinänsä, että se olisi niin kuin pakollinen edellytys, mutta kyllähän se toisi siihen, kyllähän silloin tavallaan tulisi ainakin hoidettua hyvin selkeästi se, että onko sille kansan tuki sille päätökselle vai ei. Aivan. No mitä mieltä te olette yleisesti kansanäänestyksestä ja pitäisikö niitä järjestää teidän mielestä enemmän? No mä pikkusen, mitä mä sanoisin, siis musta niinku edustuksen demokratian hyvä systeemi, jossa toimii niin, että sit meillä on tavallaan tehdä politiikkaa kokonaisuutena ja se sikäli ei ole suurta tarvetta, mutta sitten viittaan siihen, jos puhut siitä alhaisesta äänestysprosentista, niin kyllä sitten toisaalta yksinkertaiset äänestykset tuppaa olemaan sellaiset, missä varmaan aktiivisesti saadaan isommaksi. Sitten meillä on tietysti vaikka Sveitsissä esimerkkejä siitä, että itse asiassa kansanäänestyksillä voidaan, että kyllä ihmiset voi niinku aika laajastikin osallistaa siihen. Meidän systeemi on tyyppinen. Ja en mä näe niin kuin välitön tarvetta lisätä suoria kansanäänestyksiä tai antavia kansanäänestyksiä erityisen paljon, mutta se on ihan hyvä pohtia, että olisiko ne tapa kanavoida jotenkin äänestystä ja vahvistaa demokratiaa, niin kyllä on paikalla miettiä. Aivan. No yksi pointti tässä NATO-keskustelussa on ollut se, että jos Suomi liittyisi NATOon, niin miten käy tuon Pyhäjoen Fennovoiman ydinvoimalahankkeen kanssa? Siinä kumminkin suuri osa rahoituksesta tulee Venäjältä. Mä en sinänsä näe, että se olisi, niin kuin, siis kaikki liittyy kaikkeen, mutta siinä on suoraa linkkiä. Että kyllä Venäjällä on niin kuin bisnestä, venäläisillä yrityksillä on bisnestä myös niin kuin NATO-maissa. Että se ei ole täysin mitenkään poissuljettu asia. Sitten toisaalta taas, se hanke on myös tärkeä Rosatomille. Venäjälle tavallaan tämmöisen näyteikkunan hankkeena, ainakin jossain vaiheessa tällä tavalla ajateltuna. Ja sitten toisaalta se on taas meille, niin kuin Suomessakin päässyt tämmöisen sähkön tarve on kova. Että jos se hanke kariutuu, niin sitten pitäisi miettiä, että mistä me se 9 terawattituntia sitten revitään, että se on aika monisyinen asia. Mä en suoraan linkkiä sinänsä näe tuohon. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö sillä olisi turvallisuuspoliittista ulottuvuutta sillä hankkeella, mutta se ei ole niin kuin, kyllä tai ei, tai jotenkin suoraan liitoksissa niin kuin nimenomaan NATO-ratkaisuun. Okei. No tunnelma Euroopassa on väistämättä kiristynyt tuon Venäjän ja Ukrainan välisen tilanteen takia. Kuinka paljon te pidätte oikeasti niin kuin Venäjää uhkana Suomelle? No musta Venäjä niin kuin suoraan uhkaa Suomea sotilaallisesti. Se on niin kuin ihan kaarete, ei ole semmoista suoraa uhkaa. Mutta se Venäjän nykyhallinnon ulkopolitiikka, joka selvästi pyrkii tällaiseen etupiirin rakentamiseen, eikä kunnioita esimerkiksi Ukrainan tai niin kuin suvereniteettia, miehittänyt Krimin ylevien konflikti Itä-Ukrainassa. Venäjän hallinnon on myös kytyksiä kaiken näköisiin muihin ikävyyksiin länsimaissakin, niin kyllä ne, niin kuin, tavallaan se tapa rakentaa etupiiriä ja pyrkimykset horjuttaa läntisiä demokratioita, ne kyllä ne on musta niin kuin semmoinen uhka, ja ne uhkaa, siis se, että ne uhkaa Eurooppaa, niin ei Suomi ole sitten mitenkään ulkopuolinen. Että tavallaan se on musta se iso konteksti, missä tämä tapahtuu. Mutta ei se ole jotenkin erityisesti Suomea tai varsinkaan niin kuin suoraan sotilaallisesti Suomea. Mutta Suomi on osa sitä yhteisöä, jota Venäjän nykyhallinnon ulkopolitiikka haastaa. Et näin mä sen näkisin. Että samaan aikaan kyllä sit, niin kuin mua huolettaa Venäjän kehitys siinä suhteessa myös, että se,
maa, joka on hyvin riippuvainen fossiilienergian vientituloista ja ei ole oikein pystynyt uudistamaan, päinvastoin kääntynyt enemmän sisäänpäin ja itsevaltaisempaan suuntaan, niin nämä trendit niin ruokkii musta väistämättä semmoista epävakaata tulevaisuutta ja se huolettaa, mikä se Venäjän niin suunta on. Kyllä. No hei, tähän loppuun, niin minkälaisia terveisiä haluaisit lähettää kuuntelijoille tai varsinkin opiskelijoille? No, terveisiä kaikille. Ei ole ollut helpoimmat ajat opiskelijoille. Itse asiassa varmaan yksi porukka, joka on kärsinyt koviten tästä koronasta. Toivottavasti se homma alkaa olla taputeltu ja tästä ottamaan kaiken irti opiskeluajoista ja kokemuksista ja kevättä kohti. Ja toivottavasti mennään turvallisempaan ja valoisampaan suuntaan koko ajan, vaikka kaiken näköisiä jännitteitä ja mörköjä tässä vähän ilmassa leijuukin, mutta terveiset kaikille. Hei, mä kiitän Atte Harnes sua valtavasti, että sulla oli aikaa tulla tähän haastatteluun ja ei muuta kuin hyvää kevättä ja kiitoksia. Kiitos paljon. Yes, moi.